Zomppi Kitunen ja sitten toisella puolella 19 Totte Muuberi, joten tuo Kanniston tälli oli valitettavasti sen verran raju, että hänen pelinsä jäi kesken. Nyt siellä saa tälliä puolestaan Lentämäki tuolla Kiekko Vantaan oman maalin edustalla. Siellä vähän mailla heiluu takaperäjällä sillä seurauksella, että sieltä on tulossa rangaistus. Se tulee nimenomaan Kiekko Espoon takaperäjälle, kun hän tuossa Lentämäkeä teloo maalin edustalla. Eli Leevi Kannisto, valitettavasti hänen pelinsä todennäköisesti tuohon rajun tööttiin pysähtyi, ja vaikka se tuomaristolta silloin meni se live-tilanne ohi, niin tietysti noita jälkikäteenkin voi selvitellä vielä ja niistä jälkikäteen rangaistuksia, lisärangaistuksia antaa nimenomaan pelikieltojen muodossa. Ja tässä halutaan myöskin tarkistaa tämä äskeinen tilanne, että minkä suuruinen rangaistus siitä nyt sitten kuuluisi takaveräjälle. Takaveräjä siellä istui jo valmiina jäähyboksissa, mutta tuomaristo haluaa vielä myöskin kurkata tuota tilannetta, mitä videomateriaalia siitä on saatavilla ja millainen jäähy sitten voisi sillä perusteella tulla kyseeseen. 5.22 on toista erää jäljellä. Tommi Takaveräjä tosiaankin Kiekko Espoon rangaistu pelaaja, mutta minkä suuruinen on rangaistus? Siinä tökitään puoli ja toisin sitten tuo viimeinen isku Takaveräjältä. Se on sen verran korkealle, se osuu sitten jo tuonne pään alueelle, kaulan alueelle Matias Lentämäkeä, ja sen siitä tulee sitten se rangaistus, mutta riittääkö 2 minuuttia vai halutaanko siitä sitten isompi rangaistus myöskin antaa tuosta viimeisestä huitamista. Kyllähän siinä tosiaan molemmat tasaisesti tökkivät, mutta sitten tuo viimeinen veto sinne korkealle, se osuu sitten sellaiselle alueelle, mikä ei kelpaa. Aika nopeasti on katsottu Lassi Mattilalta ja Jani Södeltä tämä videomateriaali. Kyllä siitä lähtee Takaveräjä suihkun puolelle. Hänen pelinsä päättyy tähän. Eli siitä tulee iso rangaistus Takaveräjälle, joka siirtyy sitten. Takaveräjä siirtyy Takaveräjästä takavasemmalle sieltä suoraan pukukoppikäytävään. Ja ei muuta kuin suihkun kautta kotio. Tai varmasti nyt peli katsoo loppuun, mutta katsokoon sitten tuolta katsomun puolelta vaikka. Takaveräjän peli päättyy 5 minuuttia.